Olen täällä Posion Maaninkavaarassa ja tämmöisen jängän reunaan tuossa menee tuommoinen oja. Itse asiassa Majava oja on sen nimi ja miksipä ei olisi, kun Majava on rakentanut sinne tuommoisen pesän. Ja näkee, että siellä on ensin kaiettu puuta, rungoksia rakennettu pesä ja sitten siihen on tuotu tuommoista tiiviimpää maa-aineista, savea ja muuta tuohon kehon päälle sitten. Siellä on Majava-perheen hyvä asustella tuolla pesän sisällä. Suuaukko jossakin tuolla veden alla. Ei ole vielä näkynyt yhtään Majavaa tässä liikkua, mutta no siis tästä vähäksi aikaa oottelemaan, että sattuisi vaikka näkymään.